Onks toi valkoinen se sun poni? Joo, se on mun poni. Maistella! Missäs täällä olikaan sun riimu? Täällä. Mä otan kyllä nyt tän mustan, kun ei oo muutakaan hienompaa. Anteeksi vaan Donna, mut... Hyi, mä tykkään niistä muista. Oho! Hyvä. Mä en tykännyt, kun ei osannut käyttäytyä. Joo. Tää on ainakin tonnin satula. Ja me ollaan niinku USAn tiimissä olympialaisissa. Niin tää maksaa mun mielestä jotain 150. Tää satulavyö on ainakin 50 tonnia, koska siis mä oon ostanut sen tuolta. Mä en nyt ihan tarkalleen muista, kun mun iskä osti nää kaikki. Niin sit mä en nyt oikein muista ihan tarkalleen, että paljonko tää maksaa, mut ainakin 50 tonnia. Sitten nää switchet, mitkä mulla on nyt tässä kädessä, niin ne oli ainakin 100 tonnia mun mielestä. Nääkin oli kai jotain, siis nää ohjat oli 50. Ne oli aika halvat, mutta ei se nyt meitä haittaa. Siellä lopeta. Ai niin, ja nää kuolaimet maksu 100. Nekin oli aika halvat, mutta ne on siis niin hyvä. Ne on siis olympiakuolaimet. Eikä ne nyt ihan näitä siitä, koska me ollaan siis, ne on alkuperäisesti olympiakuolaimet, mutta me ollaan niin kun iskä jollakin jutulla otti ne muut rinkulat siitä pois. Stella ei oikein tykännyt. Joo. Stella haukotellaan vaan nyt treenataan. Siis mehän harjoitellaan siis niinku ihan GB-tason luokkaa. Tai siis kun mehän ei enää harjoitella. Me vaan niinku treenataan kaikkia GB-tason juttuja. Siis tämähän on ihan GB-poni, että silleen. Ne laittaa nää, mut se ei haittaa. Me laitetaan nää nyt. Joo. Nää maksoi ainakin niinku jotain. Niinku yksi tällainen maksoi mun mielestä 5 tonnia. Et näistä on niinku, en nyt osaa laskea, mut niinku ainakin 10 tonnia varmaan, mut laitetaan nää nyt. Hyvä poni. Mun rakas. Pidetään vähän katsotaan. Sä oot niin iloinen, kun sulla on oma poni. Ja siis nämä jalustimet oli ainakin. Nämä siis jalustimet oli varmaan kaikista kalleimmat. Siis nämä maksoi niinku satoja tuhansia. Siis ihan oikeesti, nyt mä en kyllä huijaa. Paljon tää poni maksoi? No eihän se nyt silleen mulle kuulu, mut mä voin nyt vaikka sanoa 35 tonnia. Et ei kauhean kallis. Joo. Mut eihän se silleen mulle kuuluiskaan, mut niin kuin mä nyt sanoin tän. En halua mitenkään kehuskella silleen niin. Että kyllä mä nyt sit sanoin, kun mä haluan mitenkään ilkeä olla. Mäkin haluaisin oman ponin. Siis oman ponin niin kuin huolehtiminen siis on niin rankkaa. No Okei. Stella nyt on aika helppo hoidettava, mut silti se on. Mä voin sanoa Emma sulle, että oman ponin hoitaminen on
super rankkaa. Mä oon siis olympiatason rankkaja. Et siis mullahan on ihan oikea asetus. Hyvä poni. Pissa! Pese pois, äkkiä se häiritsee. Lähetään maastoon verkalle kautta käynneille, niin sit me viedään tää pois. Okei. Että joo. No niin, nyt meni tosi hyvin. On semmonen, että se ei oikein liikkunut. Huomenna sitten, olisiko vähän parempi päivä. Ja saat sitten tehdä tällä muuten mashin. Okei. Mihin mä teen se? No, toi musta ämpäri tuolla, otatko sen siitä? Joo. Mun pitää tänään kysyä iskältä, että saaks mä oman ponin. Et sä voi. No, en mä usko, kun teette hirveän rikkaita. Mitä tähän tulee sitten? Siihen tulee regulaaria, jos ei ole mashia. Okei. Miten tänään teille? Joo. Pastella sotkunen. No, se nyt vähän on. Stella! Aika liian korkea. Liian matalainen, mitä miniatyyriä haluaa. Liian kallis. Liian halpa. Sillä ei ole varusteita. Tuolla Ihana! No, Angela Aikerman. Mun mielestä on ihanaa. Hei, iskuttaa. Noin. Okei. Se on nyt mitä se on. Okei.